Ja näissä tunnelmissa kohta Pohjanmaan derbyä ylpeys koko lakeuden lukee tässä Kloppien banderollissa. Mutta siinä on tullut ja kyllä aggressiivisesti kotikentällä. Nyt Baskirov ristää, lähtee välit pelaamaan pystyyn, hudottaa sen hyvin haltuun ja sitten pallo Hyttöselle, joka pelaa vielä taakse. Huun. Hän on hyvä näissä yksi vastaan yksi tilanteissa. Päättää kuitenkin pelata vielä Chikanalle taakse. Sitten ne lähtee keskitys ja sieltä tulee pallo Baskiroville. Martti Haukio, jolta aivan timanttinen pallo sinne Jevgeni Baskiroville, mutta Haukio ja itse asiassa on tällä kaudella osunut SIK:n verkkoon ja se vetossa peleissä kahdesti myös tappiollisen 1-5 ottelussa. Iski ainoana Vepsun maalin pilkulta. Nyt tulee paikka Ajamulle just! Ja ohi menee. Kyllä Vepsu pystyy nyt näitä tilanteita rakentamaan. Ensin Baskirov, nyt Ajamu. Katsokaa miten vapaana Ajamu saa olla siinä 16 rajalla suoraan vastapallon. Miten SIK tämän kaltaiset tilanteet ensimmäisen 20 minuutin aikana puolustaa? Gask. Karjalainen. Tai nyt kun ne tätä 18 minuuttia katsonut, niin tulee ymmärtää paljon helpommin sitä, mitä näkyy Lahti onnistui 5 kertaa maaliteossa. Mutta nyt onnistuu SIK! Ja se on Rasmus Karjalainen, joka vie SIK johtoon ja se on se perinteinen! Se on se klisee, mutta se vain kuuluu osana jalkapalloa. Jos et itse tee, vastustaja tekee, pätee joka kerta. Niin myös tänään, 19 peliminuutti. Rasmus Karjalainen niittaa pallo tyhjään rysään äietäisyydeltä. Hienosta kaukuaan pallosta siinä pistää Chikalelta jalkojen välistä. Ja upea syöttö sinne takatolpalle. Ahiamu on ippuisen myöhässä. Ja Karjalainen niittaa kauden kuudennen osumaan Veikkausliigassa. Vapaa potkua SIK:lle. Tikkanen. Lähtee ampumaan ja takatolpalta siellä Justini Arko nyt sitten ne pelastaa Vepsumi. Ui, olisiko se mennyt sittenkin ohi maalin? Chikale avaakin ne pitkällä. Arsala. Arsala pistää sitten kaukoa vauhtiin. Mitäs kaukoa tällä kertaa keksii? Taas se matala pallo, nyt se löytää aina Moreno sieltä taustalta. Moreno katsoo kohti maalia, vielä päättää syöttää. Ja sieltä tulee 2-0 maali. Valentin Gaske aivan yksin! Aivan yksin! Nappaa pallo haltuun, saa ehtii katsoa ja pohtia ja miettiä kuinka pitkään mihin pallon ujuttaa. Ja se löytyy sieltä tolpan vierestä. Tarkkaakin tarkempi viimeistely. SIK johtaa jo peliä 2-0. Hieno maali tämäkin ja se tulee taas sieltä kaukuan laidalta. Gaske odottelee sitä oikeaa hetkeä, oikea paikkaa sijoittua. Moreno löytää hänet täydellisesti. Nyt sitten Aukio ja kautta se poppaa Morenolle, joka lähtee hakemaan ykkösellä takanurkkaan ja hyvä viimeistelyyritys. Pikkaisen, mutta kuitenkin ne karttaa ohi maalin. Mutta näin Vepsu meinaa tehdä sen ihan itse. Huun. Chikale keskelle, Baskirov on hyvin vapaana, saa jalkansa vapaaksi ja sieltä lähtee painava laukaus. Taas Baskirov tänne kolmas yrityksensä tänään. Nyt tällä kertaa se menee suoraan Pauniota päin. Vielä on pikkaisen Vepsulla aikaa, se on tämä hyökkäys vielä ennen taukoa. Huun liikkuu taas hyvin tyhjään. Tilanne on jatkuvasti pelattavana. Sitten ne nosto kohti Ytöstä. Sieltä lähtee Lahteran laukaus. Suoraan vastapalloon, mutta volley painuu yli maalin. Ja samalla soi Nevalaisen pilli. Ja se pistää tämän ensimmäisen jakson pakettiin, joka on ollut. Marttisen kautta. Pallo pelataan sen Chikalen laitaan, niin jatkaa päällään ja Hoodille. Pire tulee, mutta tulee suoraan palloon.
Ja Siko pääsee tästä nyt sitten käynnistelemään omaa hyökkäystään. Naamo on ollut hyvin terävä tänään tuolla. Laidallaan pelaa Karjalaiselle, jolla on loistosauma jo viedä kotijoukkue 3-0 johtoon. Kovin matalalta lähtee tämä Karjalaisen posku. Mutta sitä mahdollisuutta hänelle ei ikinä sitten ei tullut. Kaikille se kulmapotkukin, sen hankkiminen epäonnistui siinä samassa. Karjalainen aivan yksin täällä vasemmalla. Fati on siellä keskellä, siellä on muitakin ukkoja! Ja näin se löytää Jaime Morenon, joka vie SJK:n 3-0 johtoon, kauden 9. osuma ja kauden 4. osuma myös Vepsun verkkoon. Osui keväällä Veikkausliigassa, osui kahdesti myös Suomen Cupissa ja osuu myös tänään raitaa vastaan. Ja Karjalainen tämän tarjoilee. Ei ihan Marttinen ehdi näppeiden väliin, se on aivan senteistä kiinni, mutta eipä ehdi kukaan Vepsun puolustajistakaan paikalle. Aika lailla yksin ja vähän turhautuneen katsoo, kun sitä palloa ei tule, koska se on päätetty antaa sinne eteen. Nyt Karjalainen! Mikä tysy! Ihan älyttömän kova laukaus ja jostain se kimpoaa. Ja jotain pelaajaa kyllä nyt hieman särkee. Mustelmien vuoksi tuon jälkeen. Pystys ettei avainen Chikale ja tavoita. Matikkanen ehtii sen ensimmäisenä Fati. Karjalainen. Nyt Fati joutuu Chikalen kanssa vaikeuksiin, joka pyörähtää ympäri. Fati ei kuitenkaan näyttäisi luovuttavan. Chikale saa pallon uudelleen ja pyörähtää sieltä läpi. Karjalainen kuitenkin on nappamassa palloa pois. Pikku pomppu kantaa Ytöselle ja sieltä Boers kaventaa tilanteeksi 1-3. Ja siinä ei kyllä kauaa mene, kun Boers tulee kentälle ja onnistuu upottamaan pallon maaliin. Nyt myös taas nähtiin, että miksi Vepsu on häntä niiden kaipaillut takaisin. No, olihan nyt Hytöseltä upea syöttö, mutta nyt on myös se viimeistely sillä tasolla kuin pitääkin. Kauden 10. maali Mats Boersille ja 3 peliä oli sivussa. Karjalainen. Sieltä lähtee keskitystä kohti Strengiä. Chikale kautta se jää nyt elämään. Gaske, mutta sitten on lopulta rike tapahtunut. Nyt aika isoa sääläystä Ylä Vepsun boksissa. Tässä se vielä nyt uudelleen nähdään. Vielä levitetään takaisin laitaan. Chikale harhauttaa. Tulee hienosti nyt Strapper repii kädestä. Tilanne kuitenkin jatkuu. Keskitys Chikale on vapaana. Pukkaa sinne keskelle ja Siiko puolustus katkoo. Ja sitten Chikale taitaa työtää selää puolelta. Ja Siikolle vapaa potku. Nyt sitten ne tunteet myös kuumenevat. Myös tulee nyt puolustamaan omia siinä vähän tönnistä. Chikale sitten sykkä vähän ahiavulla myös kärähtää Pireen kanssa. Se turhautuminen alkaa purkautua pikkuhiljaa. Strap on siellä myös hämmentämässä. Ja nyt nousee sitten korttia. Se oli suora punainen ja sieltäkö nousee seuraava. No nyt menee mielenkiintoiseksi Ahiavu pihalle. Suoralla punaisella, että se pitää tietää sitten pidempää kakkua. Yksinkertaiset tunteet.
Ja veri kiehahtaa liikaa. Tilanteessa, jossa ei enää oikeastaan ollut, kaikki oli jo ohi. Sitten Evepsu vielä. Sieltä lähtee Paananen, ampuu ylärimaan. Ulipa huikea kuti.